Mä olen Kai Mykkänen, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, sielultani sinivihreä ekonomisti. Tämä on Mitä jäi sanomatta, jossa valotan asioita, jotka eduskunnassa ovat jääneet pimentoon. Tänään pähkäillään sitä, tarkoittaako tämä inflaatiopommin räjähtäminen, että myöskin valtiovetoisiin investointeihin perustuva kasvufilosofia on mennyt konkurssiin. Vieraana mulla on täällä Sanna Kurronen, kokenut pankkiekonomisti. Ja musta on huikeaa, että hyppäsit jokin aika sitten elinkeinoelämän valtuuskunnan Evan ekonomistiksi ärsyttämään yhteiskuntaa, jotta siirtyisimme edistykselliseen liberalismin suuntaan. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja nyt kun mä painan tätä nappia, niin meillä on 8 minuuttia aikaa. Bidenin aikana Jenkeissä on itse asiassa laitettu tuhansia miljardeja dollareja haisemaan valtion rahaa elvytykseen, aika epäamerikkalaisesti. Ja itse asiassa 50 vuoteen ei ole niin paljon budjettialijäämä ollut Jenkeissä kuin mitä nyt viimeisen 10 vuoden aikana on jo pidemmän aikaa nähty. No nyt Jenkkien keskuspankin puolelta kommentoidaan, että oikeastaan tarvitaan niin kovia koronostoja, että ne saattaa johtaa taantumaan. Ja meillä kerrotaan, että se on itse asiassa ainoa tapa, jolla Jenkit ehkä saa taltutettua sen inflaation, joka on räjähtänyt syliin. No entäs Euroopassa? Meillä erityispiirre on se, että Euroopan keskuspankki on rahoittanut käytännössä välillisesti meidän valtioiden velkaelvytystä. Itse asiassa EKP:n tase on kolminkertaistunut 6 vuodessa, ja tätä harva huomaa. Ja sen lisäksi niin valtiot on itse velkaantuneet markkinoilta lisää. No tämän EKP:n keskuspankkirahoituksen, joka on välillisesti minun mielestäni setelipainon käyttämistä, niin sen avulla esimerkiksi Suomessa on aika pitkään voitu kasvattaa menoja ilman, että se valtion velkaantuminen olisi johtanut korkojen nousuun tai kohoavaan inflaatioon. Nyt kuitenkin viimeisen parin vuoden aikana tämä inflaatio on lähtenyt kiihtymään jo ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. No nyt me nähdään kaikki, mihin se on johtanut. Inflaatio on yli 30 vuoteen ennätysmäistä myös Suomessa, ja jokainen meistä huomaa sen, menee sitten kauppaan, tai varsinkin jos uskaltaa katsoa verkkopankista, että miltä ne korkokäyrät alkaa näyttää siellä omassa asuntolainassa, kun keskuspankki joutuu tähän reagoimaan. No nyt mun kysymys, jota olen paljon pohtinut, joka ei helposti eduskunnan salissa tule esiin, kun se on vähän mutkikas, on se, että pitäisikö meidän nyt itse asiassa tehdä se johtopäätös, että se ajatus, mikä yhteiskunnassa on viimeisen 10 vuoden aikana saanut paljon alaa Euroopassa, Jenkeissä, Suomessakin, että me voidaan vaan valtioita velkaannuttamalla ja valtiollista rahaa investointeihin jakamalla uudistaa yhteiskuntaa, tehdä vihreätä siirtymää, rakentaa oikeudenmukaisempaa hyvinvointia. Että se on mennyt konkurssiin tämä ajatus tästä valtiovetoisesta jatkuvasta velkainvestointiputkesta. Ja se onkin johtanut siihen, että inflaatio on ryöstäytynyt käsistä ja että me joudutaan ajamaan alas tämä velkaelvytys, jotta inflaatiokierre saadaan katki. Mitä mieltä sä oot, Sanna, tästä? No ei ehkä ihan noin suoraviivaisesti, että kyllä Jenkeissä on kuitenkin vähän eri tilanne se inflaation kanssa. Että meillä vielä on aika tuontivetosta ja Jenkeissä nimenomaan sisäsyntyistä inflaatiota, että palkat nousee nopeasti. Mutta kyllä meidän täytyy nyt olla aika valppaita ja yrittää katkaista nyt se, että me ei mennä siihen toiseen kierrokseen tässä inflaatiossa ja ruokita sitä itse. Ja totta kai valtiovetosta elvytystä tietysti niin kuin, tai vihreätä siirtymää, niin siinä mielessä vastustan, että kyllä meidän täytyy, että vaikka valtio tai EU asettaa ne raamit, että mitä kohti mennään, niin kyllä yritykset tekee sen parhaiten. Niin, näin se on, koska itsekin pelkään myös sitä, että vaikka sinänsä toivon ja me luulen, että me molemmat toivotaan, että yhteiskunta on edistyksellinen ja tehdään siirtymä päästöttömyyteen ja tehdään se myös oikeudenmukaisesti, niin silloin jos valtio valitsee siis EU-tasolla satojen miljardien eurojen lahjarahoilla, että minkälaiset hankkeet on kauniita ja mitkä vähemmän kauniita, niin pian huomataan, että kuten 70-luvulla, niin myös 2020-luvulla se johtaa myös virheinvestointeihin ja ne rajalliset todelliset tuotannotekijät, jotka ei ole siis raha, vaan ne on niin kuin työ ja sitten fyysiset laitteet, koneet, joita ei äärettömästi saa tehtyä ilman, että inflaatio lähtee laukkaamaan, niin ne muodostuu sitten pullonkaulaksi ja ne sitoutuu niin kuin vääriin hankkeisiin verrattuna siihen, mikä olisi tehokkainta. Ja miten hankalaksi tämä tilanne nyt voi olla, että meillä on hieman eri painotus siitä, että mistä tämä saattaa johtua. Mä edelleen olen sitä mieltä, että kun tämä ilmiö oli jo 1,5 vuotta sitten liikkeellä, ja toki siihen vaikutti jo silloin raaka-ainehintojen kehitys, mutta
hyvin tyypillisesti, niin kuin 70-luvulla, niin tämmöinen öljykriisin tuoma kustannusnousu tarttuu sitten palkkoihin, ja silloin me nähdään, että kun valtiot velkaelvytyksellä pitää taloutta pystyssä, jos sitä tehdään jatkuvasti, ja kun keskuspankki taseensa kolminkertaistamalla on lisännyt niin kuin käytännössä kulutusrahan määrää Euroopassa, niin se ei voi enää jatkua tämmöisessä ympäristössä, että ikään kuin taivasten valtakunta ei ole maan päällä, vaan meidän täytyy niin kuin tienata työllä ja osaamisella, innovaatioilla se hyvinvointi. Mutta yhtä kaikki oli juuri syy painopiste missä kohtaa tahansa, niin miten pahaksi tämä nyt menee? Mehän ollaan nyt viime päivinä kuultu siis aika huolestuttavia uutisia siitä, että Italian valtio maksaa uudesta velasta jo 4% vuodessa korkoa, ja muutama vuosi sitten moni olisi sanonut, että tässä kohtaa Italian valtio joutuu liputtaa maksukyvyttömyyttään. Niin luuletko, että me nähdään seuraavan vuoden aikana uusi eurokriisi, ja mitä siinä pitäisi tehdä noin lyhyesti? No onhan se kova vauhti tulossa eurokriisi, ja toki keskuspankki todennäköisesti yrittää taas vanhoilla keinoilla estää sen, eli ei lopeta tätä rahan painamista kokonaan, että ainakin jollain tavalla sitten tukee Italiaa, koska emme nyt sitä eurokriisiäkään haluta. Että kyllähän tässä on keskuspankkeja sekä Fedille että EKPlle tosi vaikeat paikat yrittää välttää nyt niin kuin täydellinen romahdus, että Jenkeissä ehkä se, että korkoja nostetaan niin paljon, että talous hyytyy täysin, ja täällä ehkä sitten se, että korkoja nostetaan niin paljon, että Italia ei enää kestä. Että ei se todellakaan ole helppo paikka, ja sen takia niin tässä on niin kuin todella isot nämä inflaatioriskit kyllä edelleen. Mm. No, mitä suomalaisten kustannuskurimukselle sitten pitäisi tehdä? Että mitä mieltä olet, että mehän ollaan eduskunnassakin eilen viimeksi keskusteltu siitä, että pitäisikö nyt sitten lisätä tulonsiirtoja tai laskea polttoaineveroa? Minä tiedän, että sinäkin olet sitä kritisoinut, ja me ollaan myös sanottu, että se ei ole tämmöistä pistemäistä, ei ole tehokkaita keinoja, eikä ne välttämättä menekään hintoihin tämmöisessä tilanteessa tuonne pumpuille. Me ollaan ajettu palkkaverokevennyksiä, tietäen, että tietysti lisää kulutusta ja sitä kautta voi omalta osaltaan kiihdyttää inflaatiota, mutta on ajateltu, että se kuitenkin on vähiten inflaatiota kiihdyttävä keino lieventää sitä suomalaisten ahdinkoa nousevissa hinnoissa, mut onko tämä, mitä susta pitäisi tehdä, vai pitäisikö suomalaisten vaan kestää se, että kuukausipalkasta ei oikein tahon riittää? No siis mä aina kannatan kyllä ansiotuloveron laskua, että kyllä suomalaisille pitäisi jäädä enemmän käteen palkasta, mutta ehkä en tekisi sitä ihan just nyt, että sitä voisi mun mielestä lykätä kuitenkin ensi vuoteen, että nähdään mitä ton inflaation kanssa tapahtuu. Eli musta kaikkein tärkeintä olisi nyt se, että kaikki toimijat yrittäisi estää sen inflaation niin kuin toisen kierroksen syntymisen. Meillä olisi maltilliset palkankorotukset, meillä olisi maltillista veropolitiikkaa ja ei lähettäisi mitään niin kuin keskuspankkielvytystäkään kiihdyttämään. Ja sitä kautta, jos me saadaan estettyä se hintakierre, niin sitten me ei ehkä ajauduta semmoiseen stagflaatiotilaan. Joo, oikeastaan yksi sellainen syy, miksi mun mielestä ne palkkaverokevennys, tämä työmiljardi, eli noin prosenttiyksikkö kaikkien tuloluokkien palkkaverosta alas, niin pitäisi tehdä nyt heinäkuun alusta, on itse asiassa se, että jos se jätetään tuonne syksyn budjettiriiheen, niin mä pahoin pelkään, että Sanna Marinilta pettää hermot, ja hän suostuu menemään Etelärantaan neuvottelemaan työmarkkinajärjestöjen kanssa siitä, eikä sieltä pääse kuivia aloja, vaan sit sotkeudutaan myös niin sanottuihin tekstikysymyksiin. Ja jos se lyötäisi nyt niin kuin pohjille, niin kyllähän se sit otetaan huomioon siellä neuvotteluissa, että okei, että ostovoima paranee satoja euroja vuositasolla, että noin reilu vajainen 500 euroa vuodessa ensi vuonna olisi sitä kautta parempi ostovoima medianitulosella. Musta se raja on just siinä, että voidaan tällä tavalla ohjata, että näytetään työmarkkinajärjestöjen ajoissa, että ostovoima paranee, please tehkää maltillisempia nimellispalkkakorotuksia, jotta inflaatio ei kiihdy, mutta että budjettiriihessä on musta se iso ristiriita, että silloin se on siihen aikaan, että työmarkkinajärjestöt oikein odottaa, että ne pääsee niin kuin kietomaan hallituksen keskitettyyn. Itse asiassa pääministeri sanoi kyselytunnilla, että hän toivoisi keskitettyä ratkaisua, joka palauttaisi Suomen niin kuin lähemmäs tämmöistä tupoaikaa. Ja sitten täytyy muuten kyllä vaan sanoa semmoinen pieni väläys, mikä mulla tuli siinä kyselytunnillakin, että mä oon itse nähnyt aikanaan työmarkkinajärjestössä työskennelleenä, että kyllähän se vielä Kataisen hallituksen aikana, niin ne on ihan yksittäisten budjettimomenttien isoja satoja miljoonia euroja siirtoja, joita silloin keskitetyssä sovittiin työmarkkinajärjestöjen kesken, varsin vähäisellä kiinnostuksella sen yleishyödyllisyydestä. Ja musta sellaista valtaa ei missään myös pidä antaa takaisin työmarkkinakabinetteihin, vaan kyllä se on kuitenkin parempi tuolla hyvinkin puutteellisessa eduskuntatalossa, mutta kuitenkin siellä sitten asettaa julkisesti ne prioriteetit.
Mutta tässä koitimme pureutua tähän vaikeaan aiheeseen lyhyesti ja ehkä toivottavasti herätimme jonkinlaisia ajatuksia. Ja kiitoksia Sanna. Kiitos. Sulle jatketaan keskustelua muissa yhteyksissä. Tämä oli Mitä jäi sanomatta, jossa koitimme pureutua siihen, että mahtaako jatkuva valtioiden velkaantumiseen perustuva vihreä siirtymä ollakaan mahdollinen, kun se inflaatiopeikko kuitenkin heräsi kuolleista ja on nyt meidän sylissä pahan kerran. Vai olisiko myös sitten veronkevennykset yleisenä palkkaverokevennyksenä puutteista huolimatta tässä kohtaa parempi tapa kuin menolisäykset tätä kulukurjistumista Suomessa helpottaa. Olkaa kuulolla. Kesän aikana todennäköisesti kuuluu vielä Mitä jäi sanomatta -asioita, koska kaikki ei tule ratkotuksi. Palataan asiaan.